No, mä oon Parviaisen Tiina ja mä työskentelen Helsingin ohjaamossa opinto-ohjaajana. Ja mä oon Matti Keponen, työskentelen Ohjaamo Helsingissä kanssa viestintähommissa. No nyt kun tässä pari viikkoa sitten tilanne muuttui tämän koronan myötä, niin miten teidän työtehtävät meni uusiksi? No mulla ainakin meni työtehtävät kyllä aika totaalisen uusiksi. Elikkä mä teen työtä ensisijaisesti Helsingin ohjaamon neuvonnassa. Siellä niin kerta viikkoon niin kohtaan nuoria, ja meidän neuvontapistehän on siis sellainen, että sinne voi kävellä sisään ja ei ole niin pientä eikä niin suurta asiaa, millä sinne niin kuin ei voisi tulla, ja siellä voi asioida myös anonyymisti. Ja kun mä oon opinto-ohjaaja, niin mä oon noin niin kuin teoriassa sitten koulutuksen asiantuntija, ja kaikki asiat tietenkin, tai suurin osa asioista liittyy sitten niin kuin koulutukseen hakeutumiseen. Ja sitten sen lisäksi mulla on yksilöohjauksia ja ryhmäohjauksia. Ja kolmisen viikkoa sitten niin rupesi homma tosiaan muuttumaan niin, että silloin en vielä tiennyt mitään esimerkiksi Google Meetistä enkä Discordista, ja nyt kumpaakin käytän. Eli kaikki mun yksilöohjausajat meni Google Meetiin tai puhelimeen, ja sitten meidän neuvonta siirtyi sitten Discord-kanavalle. Joo, no mä muutenkin teen suurimman osan ajasta työtä täällä somekanavissa ja nettisivujen päivittelyssä ja semmoisessa, että oikeastaan tämä on ehkä enemmän vapauttanut aikaa sen tekoon, koska nyt kun meillä ei ole esimerkiksi mitään rekrytointitapahtumia tai sellaista, niin ei tarvitse tehdä esitteitä ja tämän tyylistä näihin, että kyllähän tässä alussa aika paljon oli sitä niin kuin kriisiviestintähommaa ja tiedottamista, että mikä nyt on meneillään, ja tilanne vähän eli siinä, mutta nyt aletaan olla ehkä sillai asetuttu uomiimme, että sitä neuvontaa on täällä Discordissa, ja tämä meidän neuvontapiste on nyt tosiaan aika pitkä aikaa kiinni, niin sitten näitä palveluita siirretään tänne verkkoon. Ja täytyy myöntää, että mulla oli vähän sama homma, että mä nyt tuolla Discord-kanavalla pyörin joka päivä neuvomassa, että aikaisemmin sitä on ollut ehkä sen verran paljon muuta työtä, niin sit sitä on mennyt niin kuin sillä, että se meidän live-neuvontapiste on se, mihin ohjataan asiakkaita, ja muuta palveluita ei ole oikein ehkä pystyttykään kehittämään. Tämä on sitten ollut vähän kanssa tämmöinen samalla niin kuin Tiinalla niin kuin pakollinen digiloikka tänne uusiin kanaviin. Mainitsit, Tiina, että teillä on käytössä nyt Discord-kanava, niin onko se Helsinki Ohjaamo nimellä vai millä se menee? Joo, kyllä. Ja toi Matti on sitä ollut kyllä niin käynnistämässä. Että kiitos Matille siitä. Onko siellä eri, niin kuin, voisiko sanoa, kanavia, vai olette te kaikki siinä yhdessä, vai miten te olette rakentanut sen Discordin? No me ei olla lähdetty ahnehtimaan sinne niin kuin miljoona kanavaa, että T2 oli pelkästään yleinen, ja nyt siellä on työnhaku, koulutus ja tämmöinen korona-ahdistuskanava. Et sitten meillä on nyt ruvennut uusia työntekijöitä ilmoittautua sinne, että hekin haluaisi kokeilla, että sitten sen mukaan lisätään näitä aihekanavia. Periaatteessa meillä voi vaikka kysellä sitten siellä yleisellä mistä tahansa, ja sitten jos vastataan siellä, ja sitten jos tulee jotain henkilökohtaisempaa, niin sitten siirrytään niihin privaviesteihin, ettei sitten näy kaikki henkilötiedot kaikille. Minkälaista palautetta te olette saaneet nuorilta nyt tästä, esimerkiksi tästä Discord-ympäristöstä? No siellä on tullut sitä, että kiva, että Ohjaamo on täälläkin, ja yksi oli aika liikuttavasti silleen, että kun hän ei päässyt, hänellä oli terveydellisiä syitä, että ei pääse aina kaikkiin tämmöisiin henkilökohtaisiin tapaamisiin, niin hän sanoi, että tämä on parasta aikaa ikinä, kun nyt kaikki kurssit yllättää ja lääkäriajatkin pystyy hoitaa täällä vaikka netissä, ja Ohjaamokin on täällä Discordissa. Täytyy kyllä myöntää, että meillä on ehkä vielä silleen suht vähän käyttäjät, olisiko siellä nyt suunnilleen 100
ihmistä kohta siellä kanavalla niin kuin jäsenenä, mutta se on ehkä tämmöinen vaihtoehto, että jos sulla on jotain asiaa, niin saat kysyä, että ollaan niin kuin tavoitettavissa. Että joinain päivinä on hiljaisempaa ja sitten joinain päivinä, jos tulee jotain mielen päälle, niin sitten voi tulla sinne juttelemaan. Ja sitten kun mäkin olen esimerkiksi yksilöohjauksissa, niin olen sitten niin kuin näistä muista ohjaamon palveluista niin kertonut ja sitten maininnut Discord-kanavan, niin esimerkiksi eilen yksi asiakas nuori sanoi, että miksi tämä ei voisi olla ihan normaali aikanakin käytössä tällainen kanava, että tähän kuulostaa tosi hyvältä. Että vaikka hän ei ollut vielä edes käynyt siellä, mutta näki sen sellaisena niin mahdollisuutena. Ja just, että jos ajatellaan, että me ollaan muutenkin niin kuin matalan kynnyksen palvelu, niin tämähän saattaisi joidenkin niin asiakasnuorten osalta madaltaa vielä lisää sitä kynnystä. Niin kuin toi esimerkki, minkä Matti kertoi, että parasta aikaa ikinä. Tämä sitten vaatii kyllä vähän ehkä sitten työvuorosuunnittelussa tai sitten resurssienkin sitten allokoinnissa tätä uutta ajattelutapaa, että sitten jos tai kun tämä koronatilanne jossain vaiheessa laantuu ja sitten jos kaikki lähtee niin kuin täyttä päätä, että nyt höyrytään kalenterit täyteen niin kuin asiakasaikoja livenä, niin miten sitten jää aikaa tällaisille palveluille, kun meilläkin ohjaamossa kehitetään aika paljon kaikkea uutta, niin tiedä sitten, että onko tähän resursseja jäädä tällaiseen verkkoneuvontaan vai sitten lähdetäänkö sitä heti tosiaan keskittää kaikki resurssit siihen, että takaisin neuvontapisteelle ihmiset. Toi on siis älyttömän tärkeä huomio, koska onhan tämä erilaista työtä. Ja se, että mä oon tehnyt esimerkiksi sen muutoksen, että mulla on yleensä yksilöohjausajat on 1,5 tuntia, niin nyt ne on mulla, kun on verkossa, niin ne on tunnin. Mistä on ollut tällainen muutos? No siis se on, mä koen, että se on tietyllä tavalla, niin kun, siis kun ohjaustyö on muutenkin intensiivistä, että se, että kun sä oot sen asiakkaan kanssa läsnä niin ja käydään sitä asiakkaan asiaa lävitse ja sitten siinä voi olla niin kuin ihan fyysisessäkin ohjaustilanteessa totta kai niitä muitakin elementtejä sitten, että on niitä erilaisia niin ohjauksen keinoja millä, ja menetelmiä ja sitten siinä niin kuin yhtenä menetelmänä on myös sit kans niin kuin tietokone ja siellä olevat palvelut, kuten esimerkiksi opintopolku. Niin nyt sitten taas, kun se kaikki tapahtuu niin kuin verkossa, niin jotenkin tuntuu, että se on toisella tavalla vielä intensiivisempää, että pitää olla niin kuin itse tosi skarppina. Ja sitten tietenkin se, että kun toimintatapa on ollut uusi, niin se on niin kuin vienyt, voisi nyt ehkä sanoa, että siis niin kuin omia voimavaroja siihen, että kyllä on niin kuin, että jos on 3 ohjauskeskustelua päivässä ja sitten sen lisäksi muita yhteydenottoja ja käyntiä Discordissa, niin kyllä sitten on aika tattis sitten päivän jälkeen. Että kyllä se on niinku tärkeää niinku muistaa kanssa se oma palautuminen sitten. Älyttömän mielenkiintoista kyllä, mutta se, että niinku tärkeää tarkkailla sitä, niinku, että miten se vaikuttaa kans omaan työhön. Ja mä ajattelin nyt kokeilla tällaisen niin version sitten omassa työssäni, että mä lyhennän sitä ohjausaikaa. Mäkin olen huomannut tuossa Discord-neuvonnassa, että kun mäkin teen välillä työtä siellä ohjaamon neuvontapisteen, niin siitä on ehkä helppo niin kuin lähteä sen asiakkaan kanssa selvittää asiaa. Että vaikka tuossa verokorttiasiassa, niin jos olisi ollut livenä siellä neuvontapisteellä, niin sitten olisi varmaan, että no, lähdetään selaamaan verottajan sivuja ja katsotaan sitten, miten me täältä yhdessä tämä tieto löydetään, mutta sitten kun se kysymys tulee tuolleen netissä, niin sitten periaatteessa, no sulla on vähän aikaa kyllä reagoida ja selvittää sitä itse, mutta toisaalta sitten se pitäisi olla aika spesifi se vastaus, minkä sä annat, että sä et sitten voi lähteä siinä arpoon, no katsotaan mitä kautta me tänne päästään, vai sitten kun sä laitat sinne tekstinä sen mitä sä vastaat, niin sitten sen pitäisi olla semmoinen täydentävä, millä sitten pääsee eteenpäin. Miten Tiina, kun olet tehnyt yksilöohjausta ennen tätä kriisitilannetta ja nyt tästä niin kuin verkon yli kriisitilanteessa, niin mitkä sä koet sellaisia niin kuin suurimpia muutoksia siinä sun ammatillisessa roolissa, mitä sä oot joutunut tavallaan miettimään, että miten mä tämän toteutan, kun tämä on nyt etänä?
No varmaan se, mitä Mattikin tuossa aikaisemmin sanoi, että pitää olla niin kuin aika spesifejäkin vastauksia sitten, että et jotenkin tuntuu siltä, että et mun pitää olla jotenkin asiallisempi ja sillä tavalla niin kuin ammatillisempi. Mutta se, että kyllä huumori on myös yksi ohjauksen väline ja kyllä sitä pystyy niin kuin etänä kanssa ihan hyvin niin kuin käyttämään ja viljelemään. Mutta kieltämättä kyllä siis niin kuin sellaiset hetket, jos niin kuin, noin niin kuin lähtökohtaisesti suuri osa nuorista on ollut tosi niin kuin rauhallisia. Että on niin kuin suhtauduttu tilanteena ja sitten tämä asia, mikä on niin kuin meillä ollut esillä, niin on ollut nimenomaan sit se koulutukseen hakeutuminen. Mutta se, että sitten on joitain niin kuin asiakasnuoria, joilla on selkeästi jotain muutakin niin kuin mielen päällä, niin se on kyllä hirveän paljon haasteellisemman tuntusta sitten niin kuin saada se semmoinen yhteys luotua sitten siinä, kun nuorta jollain tavalla esimerkiksi ahdistaa. Mutta sitten taas se, että siihen täytyy sitten vaan niin kuin keskittyä, että on niin kuin siis sellainen niin kuin toivon herättäminen ja ylläpitäminen ja rohkaiseminen on niin kuin sitten joissain tilanteissa paljon tärkeämpiä kuin se asian eteneminen. Mitäs sitten, kun koronaeristys päättyy ja te palaatte niihin teidän normitöihin, jos niin voi sanoa, mutta mä haluaisin vielä semmoisen niin kuin vastauksen, että mitä te ajattelette, että jääkö tästä jotain tulevassa työssä, niin kuin tulevalle ajalle teidän työhön käyttöön nyt näistä kokemuksista, joita tässä 3 viikon aikana on nyt saatu? Mä itse toivoisin, että toi Discord-neuvonta nyt ainakin jäisi elämään, että siihen olisi aikaa pitää ainakin jotain päiviä viikossa pystyssä, kun se on kerran perustettu ja ehkä jopa jollekin toimii. Mä luulen sitten, että itselle kans iso kehittäminen on ehkä tämä oman työn organisointi, että aikaisemmin mä oon ollut aika lailla semmoinen, että tuun sinne toimistolle ja työtä tehdään toimistolla ja sitten leimataan ulos ja lähdetään pois, mutta tässä nyt on just tämä 3 viikkoa jo etätöitä tehty, niin on tässä toisaalta puolensakin, että täällä ei tule kukaan huutaa vaikka korvan juureen jotain omaa puhelua. Et kyllä mä uskon, että varmaan ihan omassa työssäkin ehkä etänä on jatkossa enemmän. Et kyllä ne asiat kuitenkin hoituu vaikka sitten noilla Teams-kokouksilla, että joka kokouksessa ei tarvi toivottavasti enää olla niin kuin fyysisesti paikan päällä. Onko sellaista jotain, mitä mä en ole tajunnut kysyä, mitä te haluaisitte, että tässä niin kuin tulisi esiin? Joo, mä ehkä itse jotenkin haluaisin korostaa vielä sitä. Se oli mun mielestä tosi silmiä avaava se keskustelu sen liikuntarajoitteisen tyypin kanssa Discordissa, kun tuntuu, että aikaisemmin sitä on miettinyt niin kuin näitä ehkä saavutettavuusasioita siinä mielessä, että joo, että nettisivun pitää olla saavutettava ja siellä pitää löytää tiedot ja sitten tämän niin kuin itse palvelun saavutettavuus on se, että siellä ei ole kynnyksiä ja on ramppeja tai tämmöistä, mutta sitten, että oikeasti se koko palvelu voisi olla tarjolla myös jotenkin verkkopalveluiden kautta niille, jotka sitä tarvitsee, eikä vaan silleen, että sä pystyt saamaan nettisivulta helposti luettavaa tietoa ja sitten sä voit tulla paikalle, jossa ei ole kynnystä tekemään sen asian, vaan että sä pystyisit tekemään koko asian sillä tavalla, mikä sulle on parasta.